Moi! Moi! Eli me kuvataan nyt tämmönen aloitusvlogi, kun me aletaan tehdä yhdessä videoita tänne YouTubeen ja tää on meidän eka yhteinen video. Joo. Tää on eessä. Ja mitä vielä? Niin. Ja. Kylmää! Täällä on me kuvataan siis parvekkeella. Ja siis mä oon Hanna. Mä voi kutsua Hansuks. Ja mä harrastan ratsastusta ja siinä ohella menee valokuvaus silleen just. Ja mä omistan koiran, kanin, tai oikeastaan 2 koiraa, kanin ja yhden marsun. Ja niin, mä asun Porvoossa, täytän tänä vuonna 15. Koiran karva. Niin. Mä oon Mirka. Voi kutsua Piriks. Se on hieno nimi. On. Asun kans Porvoossa. Pylläri. Ja täytän tänä vuonna 15 ennen Hannaa. Ei se haittaa. Niin, sit mä harrastan ratsastusta kans. Ja siinä on myös ohella se valokuvaus. Molemmilla on järkkärit. Niin sen takia me nyt valokuvataan yleensä. Ja sitten Ei tarvii huutaa tää meidän parvekkeen kaikuu. mulla on kova ääni. Joo. Mulla on koira. Musta tuntuu, että mulla on R-vika. Koira. R. Niin se R-koira. Mä oon hirveen pitkä. Niin. Joo, on hirveän pitkä. Juma. Sitten mä en tiedä, mitä mulla mun pitäisi kertoa. Ei varmaan mitään. Niin. Molemmat mennään ripalle tänä vuonna. Päästään ripille, se oli kyllä tosi tärkeä tieto. En mene. Ai niin, toi ei mene. Mä menen 18.4. mun konfis 11 Porvoon tuomiokirkossa, tulkaa kattoo. Siellä minä teidän unelma kävelen siellä sitten ja pääsen ripille. Mäkin oon siellä. Ja sitten näyttäisi paljon meidän tuttuja. Kaikki tyhmiä ihmisiä, no ei se ole tyhmiä ihmisiä. Ei kukaan ole tyhmäkään. Pentti heiluu epämääräisesti. Joo, ja me ollaan siis nyt nelittää meidän parvekkeella kuvaamassa kaninpaskassa. Tää on entinen kaninhäkki, aitaus. Mikä onkaan? Täällä on vähän kaninpaskaa, kun mä en jaksanut sijoita tätä vielä silleen perusteellisesti. Kakkaa. Niin. Mitäs me pitää kertoa? Mitä me tehdään meidän kanavalla? Siitä on sekalainen. Se on vähän semmonen monimutkainen juttu, että sinne tulee vähän kaikkea. Me tehdään erikseen videoita ja yhdessä videoita, mutta me asutaan toisella puolella Porvoot molemmat, niin välimatka on ihan jees. Ja Musta tuntuu, että se on mä, joka useimmin tulee tänne. joo, taitaa olla niin. Tästä me nähdään jossain ja kuvataan sit siellä silleen. Niin. Tästä tuli varmaan aika tosi fabulous video. Kaikki aloittaa nollasta. Niin, kaikki aloittaa nollasta. Mekin nyt täällä lähdettiin nousee tästä silleen tasokerrallaan. Mutta ensi videossa nähdään. Ciao! Moikka!